Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. Edellinen video oli SM-keskimatkan karsinta ja nyt onkin sitten finaalivuoro. Ei ihan riittänyt oma taso sinne A-finaaliin, mutta B-finaalissakin oli kuitenkin tänä vuonna ihan tarpeeksi hyvä taso itselle. Niin tunsin olevani ihan oman tasosten joukossa tuolla B-finaalissa. Ykköselle katoi tuolla jo lähtökarsinassa, että nyt täytyy kyllä lähteä kiipeämään, että ei siinä muu auta, että kaikki lähti tänne rinteeseen ja näytti aika jyrkältä. Ja olihan tää jyrkkää. Ja heti kun sain kartan käteen, niin huomasin, että joo, ei tässä tosiaan mitään vaihtoehtoa, että pakko se on lähteä kiipeämään. Tässä oli suunnitelmana nähdä nuo jyrkänteet tuossa oikealla, ne mä näinkin jo aika kaukaa. Ja sitten tuolla tiheikön keskellä on toi avokallio kumpare, niin siitä sitten oikealta puolelta ja jatkaa vaan samassa suunnassa kohti rastia. Se on tuolla, tulee vähän niin kuin tuommoinen nenä sitten vastaan. Eli ei pitäisi pystyä menemään rastista ohi, kun mäen suunta kääntyy siinä hetkellisesti alamäestä ylämäeksi. Ja joo, tässä nyt on vähän tämmöistä vettä tuossa kameran linssillä, sille mä en oikein voi mitään, kun ei ole pyyhkiä sulkia tuossa mun GoProssa, mutta tää on tämmöistä välillä sateella ulkoilmaurheilussa. No, mä en oikein nähnyt tota kiveä tossa. Mä olisin halunnut ehkä nähdä ton kiveen, mikä ohi mä menin, mutta en mä sitä oikein nähnyt. Sitten mä ajattelin vaan, että no, ei tässä auta, kun puskee vaan eteenpäin ja odottaa, että se nenä tulee sieltä vastaan. No sitten tuolla näytti, että joo, tossa voisi olla vähän tommonen pistekumpare, että täällä on varmaan rastikin sitten. No ei ollut. Sitten näin, katsoin oikealle ja näin lipun siellä. Siinä tulin pikkasen vasemmalle ja perus pikkuvirhe ykköselle heti alkuun, vähän niin kuin karsinnassakin, että ei ihan lähtenyt niin kuin optimaalisesti kisaa käyntiin. No kakkoselle alkuun ajattelin vaan, että menen tätä tiheikkönotkoa, koitan siitä vähän niin kuin kääntää tonne oikealle puolelle, oikeanpuoleiseen rinteeseen, mutta eipä se kääntynyt ihan hirveästi. Tulinkin lopulta tähän notkon päätyy asti, eli tarkoitus oli olla tässä kohtaa vähän enemmän jo tuolla oikealla. Sitten vähän hidasti ja katsoin, että joo, että tuolla edessä oleva mäki on se, minkä oikealle puolelle mun pitää mennä. Sitten lähdin laskemaan sinne rinteeseen. Mä ajattelin, että nuo jyrkänteet voi olla vähän sellaisia, että kannattaa laskea jo tästä alas, että ei tiedä pääseekö myöhemmin ollenkaan menemään turvallisesti. No rastipistehän oli tosi selvä, että se oli tuolla sitten vastakkaisessa jyrkänteessä. Tämä oli vähän tämmöistä taistelua välillä tässä finaalimaastossa, että se karsinta oli kyllä tosi mukavaa ja helppoa, mutta finaalissa oli vähän tällaista erämaata välillä. Mutta sitten taas välillä oli tällaisiakin kohtia, että tässä oli kyllä tosi hyvä kulkukelpoisuus ja hyvä näkyväisyys. Tässä mulla ei väli alku ollut oikeastaan muuta suunnitelmaa, kun lähtee vaan tuosta sua ylisuunnalla kohti seuraavaa rastia. Ja sitten mä tässä vähän kattelin noita kumpareita tuolla vasemmalla ja toi suo-aluekin vähän hahmottu tästä, että vähän se jalat kastu, kun tästä juoksi. Niin sitten tiesi, että ei tarvitse kuin nousta tää mäki ylös ja sieltä pitäisi tulla kumpareen tai lipun vastaan. Ja se olikin pikkasen enemmän vasemmalla, mitä ajattelin. Mutta siellä se näkyy hyvin. Neloselle hyvin mukavan näköinen väli taas, että tämmöistä avokallio rinnettä vaan suoraan. Tuossa oli eilen samaan aikaan lähtenyt C-finaaliin juoksija. Lähti aika epäilyttävästi samaa suuntaan.
En tietenkään tiennyt tässä kohtaa, että meillä on molemmilla sama rasti. Enkä nyt kerro teille katsojille, että onko meillä sama rasti, mutta joo, tässä oli aika tommonen tukkonen toi rastiympäristö. Mä kyllä katsoin määritteet, mikä se rastipiste on. Mä en nyt enää muista, mikä se oli. Varmaan joku kumparereuna tai joku notko tai joku vastaava, en mä muista, mutta katoin sen kuitenkin ja koitin vaan pitää hyvän suunnan tässä. Ja tiesin, että rasti on siinä sitten tommosen vastaan tuleva jyrkännen notkon reunalla. Ja toi lippu näkyykin tosi kaukaa, että olisi voinut olla aika haastava piste, jos toi lippu olisi ollut piilotettu vähän tuonne toiselle puolelle. No seuraavalle rastille sitten oli aika selkeä, että piti vaan lähteä tänne notkoon alas. Ja toi eellä juossut kaveri kyllä jotenkin jätti mua tuossa rastityöskentelyssä ihan todella paljon. Mä en oikein tiedä vieläkään, että miten siihen tuli yhtäkkiä tollainen ero. Mutta joo, siitä vaan polulle. Ja sitten tonne polun mutkaan asti polkua pitkin. Tää oli tämmönen rasti, että varmaan ylhäältä päin voisi olla aika haastava tulla. Mutta nyt kun noustaan, niin lipun pitäisi näkyä ehkä vähän paremmin. Ja ajattelin, että alkuun otan tosta kumpareen ja sitten tuolla on noin 2 jyrkännettä ympyrän reunalla, niin ne varmaan tältä alakautta pystyy kyllä hahmottamaan. Ja sitten mä vähän toivoin, että toi rasti avokallion vieressä oleva pieni notkomuotokin olisi oikeasti tuolla maastossa. Mutta tässä tuli pieni ongelma, että tästä ei niin kuin meinannut päästä ylös mitenkään. Tämä oli melkein todella lähellä, että olisi voinut olla jopa jyrkänne, mutta onneksi käytiin talvella HS-jätkien kanssa kiipeilemässä kerran, niin osasi ottaa hyvät otteet tuosta jostain kivien kulmista ja pääsin kuitenkin ylös tuosta. Mutta tällä välillä tuli kyllä tappio, että se olisi ollut parempi mennä tuolta, kiertää tuo jyrkkä kohta ihan tuolta oikealta vähän enemmän tuon notkon kautta. No sitten mä näin nuo jyrkänteet kyllä tuossa vasemmalla, ainakin omasta mielestä. Sitten vaan ajattelin, että no pitää vaan kiivetä niin pitkään, että rasti näkyy. Mä vähän niin kuin näin tuossa se just suoraan ylhäällä päin semmoisen avokallio kohan. Mä ajattelin, että siinähän se varmaan on. Ja tässä vähän hahmottu tämmöistä notkomuotoakin. Ainakin mun päässä mä olin nyt notkossa ihan just rasti alla. Ja rasti olisi tuossa avokalliolla. Mutta ei. Lippu näkyy tuolla aika paljon oikealla. Ja oli jopa vähän tommonen jyrkänne tyyppinen muotokin tossa. Sitten mä aloin miettiä, että hetkinen, että onkohan mä nyt yhtään oikealla paikalla. Kyllä siinä vaan koodi täsmäsi ja 18 sarja ylivoimainen voittaja Väinö Haarakin siinä nappasi rasti. Teki tuohon kuulemma kisa ainoa virheen. Toi oli vähän hämärä. En nyt väitä, että SM-kisojen finaalissa olisi rasti väärässä paikassa, mutta en tiedä. GPS:stäkin voisi kyllä päätellä, että jotain hämärää siinä oli. Toki tämä GPS heitti tässäkin kohtaa, että en tiedä. Koska mä jouduin kiertämään tuota jyrkännettä vähän tossa ja GPS:n mukaan mä en ole lähelläkään sitä jyrkännettä. Ja sitten kohta mä menen tuon pienen jyrkänteen alta ja kepsi jos sen päällä, että ehkä tässä oli vaan jotain häiriöä, kun oli niin jyrkkää rinnettä ja pilvinesää ja jotain. Mutta kuitenkin se rasti sieltä löytyi. Sitten tälle välille mä vähän mietin, että lähtisikö rinnettä pitkin kiertää vähän tuolta vasemmalta. No, jälkikäteen kuulin joltain, joka sieltä oli mennyt, että ei ollut kovin hyvä vaihtoehto. Niin ehkä tämä mun rastiväli alku olikin ihan hyvä jyrkänteen kiertoa lukuun ottamatta. Mutta sitten tässä mä jotenkin ihan liikaa jotenkin lukittauduin tähän keltaiseen väylään. Ja halusin juosta tässä ihan liian pitkälle oikealle, että se olisi vaan pitänyt lähteä tonne rinteeseen aikaisemmin, että sieltä oli tehty nopeammat ajat. Ihan liian alas laskin tässä, mutta ei se mitään.
Ei tämä nyt mikään katastrofiväli ollut, mutta yksi huonoimmista kuitenkin tässä kisassa. No tässä mä luin nämä pari kiveä. Sitten mä halusin nähdä ison kiveen, mikä tulee vastaan. Ja sieltä sitten noita kumpareita vähän. Ja rastin pitäisi olla tosi selkeä tommonen. Aika ison setin reunalla. Ja siinä olikin toi iso kivi ja oikealla näkyy toi isompi, laakempi kumpare. Ja tästä kohti näkyy toi mun rastipiste. Se näkyy se jyrkännen muoto tuolta yläkauttakin aika hyvin. Ei tietenkään lippua vielä, mutta se oli selkeä, niin siellä se lippukin oli. No sitten oli tosi lyhyt väli. Tällä välialussa olisi kyllä voinut olla pikkasen aggressiivisempi, että jäi ehkä vähän hitaaksi tämä eteneminen tässä. Ihan hyvää reittiä mä tonne kuitenkin meen. Löytyi tämmönen aika juostava väylä tästä, mutta siinä olisi voinut kyllä puskea fyysisesti kovempaa. Että vaikka meni melko suoraan tämän väliin, niin tuli kuitenkin jonkin verran tappioon. Seuraavalle välille oli radan ensimmäinen tämmönen pitempi tiepätkä tarjolla. Niin totta kai sitten halusin sitä hyödyntää. A-finaalissa oli tässä vähän erilainen väli, että siinä oli osa mennyt suoraan, tai suuri osa oli mennyt varmaan suoraan ja ihan muutama vaan kiertänyt tuolta tien kautta, mutta tällä meidän radalla niin oli kyllä ihan selkeä, että kyllä tonne tielle kannattaa mennä. Tai en mä tiedä. Olisi sellainen, että suoraakin olisi ollut ihan ok hyvällä toteutuksella, mutta ainakin mun kannattaa lähteä tonne tielle. Mä näin tuolla mäen päällä vähän tuollaista tasaista aluetta jo aika kaukaa, niin pystyi tähtäämään sinne aika hyvin. Ties, että toi tie lähtee vähän niin kuin tuon tasaisen alueen tuolta vasemmasta reunasta. Niin se oli kompassin lisäksi pystyi sitä vähän haistelee tuolta jo aika kaukaa, niin tulin tää alkuväli aika hyvin. Varmaan yksi parhaista tähän väliin alkuun, koska voin jo paljastaa, että mulla oli tällä välillä ihan hyvä väliaika. Ja en mä usko, että mä tässä tielläkään meni niin kauhean kovaa, että mulla on jotenkin tosi vaikeita nämä tiepätkät siihen nähdä, että kyllä mä nyt lähtökohtaisesti tiellä on parempi juoksee kuin metässä. Mutta sitten kun välissä kun juostaan metässä, niin ei jotenkin oma tieaskel löydy sieltä ihan niin hyvin, niin se on aika jännä. Mutta sitten mä vähän mietin, että lähtisikö tosta vähän ennen teiden risteystä jo menee rinnettä pitkin rastille. Ja se oli oikeastaan mun ensisijainen suunnitelma tässä vaiheessa. Sitten toinen vaihtoehto on mennä tonne alas asti ja sitten sieltä kivetä rastille. No sit mä aloin vähän kattelee tonne oikealle, että näyttää jotenkin pikkasen tukkoselta toi rinne, että en välttämättä lähde tästä kuitenkaan, että jos menen pikkasen pidempään tietä, niin ei siitä niin paljon ylimääräistä nousua kuitenkaan tuu ja pääsee pidemmälle tietä pitkin. Molempia ratkaisuja oli toteutettu tässä meidän sarjassa ja ihan hyviä väliaikoja oli tullut sekä tuolta ylempää että täältä alakautta. Rastiotto oli helppo tässä, että ei tarvinnut kun mennä noitten mäkien väliin vaan. Ja taisin nähdä tuossa noin 2 kiveäkin oikealla puolella, niin tiesin, että on ihan just oikeassa kohdassa.
tuollaiset kampajyrkänteet on niin selkeitä kohteita, että ei tässä oikeastaan tarvinnut sitten muuta miettiäkään, mutta olihan se kiva, kun toi kivikin tuossa näkyy. Niin. Mutta joo, eipä sillä olisi ollut mitään väliä, kun lippu näkyy jo melkein sieltä asti. Ysille kivan näköinen rastiväli. Tämmöistä tasasta hyväkulkusta metsää, mutta kuitenkin sopivasti tuollaisia kohteita, mitä pystyy lukemaan, ettei tarvitse ihan pelkästään kompassisuunnalla mennä. Tämmöisiä, jos olisi ollut koko rataa, niin olisi varmaan ollut ihan hyvää tuossa kisassa. Mutta joo, eipä tässä muuta kuin tosiaan suunnalla vaan ja sitten lukee noita kohteita, mitä tuolla näkee. Että toi kumpare tuossa oikealla näkyy siinä vähän päätä, heilutin sinne päin. Ja sitten hain vähän tällaista vanhaa ajouraa. Tiesi, että menen pikkasen vasemmalle, mutta siinä oli niin hyvä juosta, että hyödynsin pienen matkan sitä ja sitten aloin katselemaan, että näkyisikö oikealla puolella olevaa isoa laakeita kumparen muotoa ja näkyyhän se. Ja sitten aloin katselemaan tonne kauas, että näkyykö sitä enää muotoa ja no, rastilippu näkyy tästä. Et siitä tuli hyvä väliaika, oli yksi nopeimmista tällä välillä. Mutta sitten tulikin tämmönen ihan kunnon reitinvalintaväli, että tässä on tosi paljon eri vaihtoehtoja. No ihan ensimmäinen, mikä mun olisi kannattanut ottaa, olisi ollut, että olisi juossut tästä heti tonne vasemmalle tien mutkaan. Olisi päässyt valkoista mettää painaa alamäkeen ja olisi saanut pidemmän pätkän tietä alle. Se olisi ollut kyllä varmasti hyvä. Mutta mä nyt lähdin tänne rinteeseen, koitin vähän niin kuin tähdätä tonne tielle siihen kohtaan, missä noi jyrkänteet loppuu. Eli tässä mun olisi pitänyt lähteä tonne pikkasen vasemmalle enemmän. Mutta jotenkin tää rinne veti puolensa, että pysyin täällä yllättävän ylhäällä. Mä en tiedä miten tässä kävi näin, mutta ehkä ei vaan ollut tarpeeksi hyvä kompassikontrolli siinä. Ja no tässä mä sitten tajusin, että joo, että kyllä mä oon vähän liian ylhäällä. Että tässä sain itteni kartalle tästä tiheikkönotkosta ja tässä oli näitä kumpareitakin hyvin selkeitä. Mutta sitten jotenkin edelleen pysyin tässä aika samassa suunnassa. Että sitten aloin vasta tässä kohtaa kääntämään sinne tielle päin. Ihan sujuvastihan toi nyt periaatteessa tuli, mutta kyllä se olisi ollut nopeampi painaa suorempaa tonne tielle. No tämähän oli vasta ensimmäinen osa tätä väliä, että miten tänne tielle tulee. Sitten seuraavat vaihtoehdot oli, että lähteekö tuosta seuraavasta mutkasta tonne jyrkänteiden väliin ja sieltä sitten avokallio-rinnettä pitkin ja loppu sitten olisi aika tasaista rastille asti ja ihan tollaista varmaan kohtalaisen juostavaa metsää. Ja itse asiassa tuolla valinnalla Heinosen Eero taisi tehdä yhden nopeimmista ajoista tälle välille. Ja yksi toinen niistä nopeimmista oli sillä lailla, että Pasasen Ville juoksi tonne heti ensimmäiseen polun mutkaan ja sitten tonne polun loppuun asti ja sieltä rastille. Eli kaikenlaisia vaihtoehtoja tässä pystyy kyllä toteuttamaan nopeasti. No mä nyt kuitenkin sitten lähdin tonne polun päätyy asti. Jostain syystä ajattelin, että se voisi olla hyvä. Mutta kun tässä on nyt tämmöistä tiejuoksua, niin käytetään se taas härskiä tilaajien kerjäämiseen. Eli viime videon julkaisuaika oli joku 720 tilaajaa ja nyt niitä on jo melkein 900. Mutta edelleen suuri osa katsojista ei tätä kanavaa tilaa. Niin tehdään sillä lailla, että jos saadaan 1000 tilaajaa täyteen tämän videon avulla ennen seuraavaa videoa, niin korotetaan vähän panoksia siihen 1000 tilaajan arvontaan.
Eli alun perin meinasin arpoa 3 T-paitaa, mutta nyt tehdään niin, että yksi arvonnan voittajista saa valita ihan mitä tahansa, eli vaikka hupparin tai lippiksen tai T-paidan tuolta mun kaupasta, ja 2 muutakin saa valita T-paidan tai lippiksen. Eli nyt kaikki painaa viimeistään sitä tilausnappia ennen kuin mennään tonne mettään taas. No niin, sitten tämä välin loppu olikin taas uusi suunnistustehtävä. Sitäkin tuli vähän analysoitua, koska mä omasta mielestäni hävisin tällä välillä kuitenkin pikkasen liikaa suhteessa siihen, että miten kuitenkin periaatteessa hyvin tämä väli meni. Niin tämä loppu niin olisi pitänyt, tai ainakin ne, jotka oli tätä väliä mennyt nopeammin kuin mä, niin käänsi tässä vähän tonne vasemmalle, tonne tiheikön puolelle. Ja meni sieltä kautta tonne mäenhuipulle. Kun itse pysyin täällä rinteessä ehkä vähän pidempään ja nostin tonne tohon nenän päälle. Eihän siinä niinku mitään järkeä ole, että minkä takia tää mun valinta oli hitaampi. Mutta jotenkin vaan tää rinne ehkä oli sit tästä kohti niin jotenkin jyrkkä. Ja tuolla tiheikössä saattoi sit olla varmaan jotain uriakin, koska ainakin siellä oli pääsarjan rasti. Mutta tässä oli kuitenkin mulla homma hallinnassa. Meni ihan sitä reittiä, mitä olin suunnitellutkin. Ja ei tässä nyt niin iso tappio kuitenkaan tullut, että mitähän mä tällä välillä hävisin jonkun varmaan puoli minuuttia nopeammille. Kuitenkin aika pitkä väli ja niin monta asiaa, missä voi sekunteja voittaa tai hävitä. Ja mulla on nyt rastiväli alussa ja sitten tässä lopussa tuli pari tällaista pikku epäoptimaalista kohtaa. Ja varmasti just tielläkin on muut pitänyt kovempaa vauhtia. Tai en tiedä varmasti, mutta veikkaisin. Sitä en tarkistanut niin tarkkaan. Mutta rastiotto. Tääkin oli ehkä pikkasen hidasteleva. Että mä tässä... Mitähän mä tossa muuten edes kattelin? No, kyllähän mä tossa niinku kartalla koko ajan olin, mutta ehkä luin vähän liikaa asioita, että mä jotenkin olisin vaan voinut juosta kovempaa tuon alas. Et tuolla olisi toi kivi ollut rastin takana, jonka olisi voinut nähdä tosi kaukaa. Ja oli noin jyrkänteetkin tuossa vasemmalla aika selkeitä. No seuraava väli oli taas tämmönen mukava neppailuväli, että hyvä kulkunen ja lyhyt ja selkeä. Tuohon vaan jyrkänteen päähän se jyrkänteen pää näkyy kaukaa ja sitten tästä 15 mäkeä ylös. Tuossa vasemmalla näkyy kamerallakin, nyt meni kartan taakse, nyt pilahti taas tommonen avokalliokumpare. Mä vähän niin kuin ajattelin, että se mun rasti olisi sen oikealla puolella, mutta sehän oli vasta mikä on tuossa ihan lähempänä rastiympyrän reunaa. Ja mun oma rasti olikin sitten täällä vielä vähän ylempänä. Siihen ihan sujuvasti, vaikka aluksi meinasinkin etsiä vähän väärästä paikasta rastia. No tälle välille en mä oikein nähnyt muuta vaihtoehtoa, kun mennään vaan tästä suoraan. Mutta ihan hyviä väliaikoja oltiin tehty tuolta oikealta kiertäenkin. Vähän yllättävää, koska ei tässä nyt ihan hirveästi tule ylimääräistä nousua, ja tää on ihan hyvää kulkusta kuitenkin tältä ylältäkin. Tossa näkyy noi kivet vasemmalla. Sitten vaan koitin pitää suuntaa tää rinteen suuntaisesti, mutta ehkä pysyin tässä pikkasen liian ylhäällä. Tosta olisi voinut mennä tosta vähän vasemmalta enemmän. Olisi saanut tämän rinteen vähän viistommit tultua, että nyt tästä tuli tämmönen aika jyrkkä kohta, joka hidasti aika selkeästi. Ja tossa olisi näköjään mennyt kiva uraakin vähän vasemmalla. Niin siinä semmonen muutaman sekunnin ajan hukka. Ei se nyt iso ole, mutta tollasilla väleillä ei välttämättä haluaisi ottaa sellaisiakaan, että kuitenkin yksi radan selkeimmistä väleistä.
No sit tulikin tämmönen ihan mukavan näköinen väli, että ei tarvi hirveästi suunnistaa. Toisaalta siinä mielessä ei kovin mukava, että tuossa vaiheessa keskimatkan kisa alkaa olemaan aika hapoilla. Ja sit pitäisi jotenkin saada jalat viritettyä tiejuoksumoodiin. Ja ton mittaisella tiepätkällä pystyy kuitenkin tekemään aika hyviä erojakin, että Mäkisen Tuukka oli ihan oikeastaan alisti muita tällä pätkällä ihan totaalisesti, että mä en taju mistä se kaivoi sellaisen kirin. Ja tää ei ollut edes maksettu mainos, se oli oikeasti aika kova pätkä häneltä. Mutta joo, ei tässä niinku oikeastaan mitään järkeä ollut lähteä tonne suoraan menemään, että vähintään tonne seuraavaan tieristeykseen asti tietä pitkin. Mietin tässä oikeastaan koko tie ajaa samalla, kun yritin pitää itteni ahtaalla, että kierränkö tonne rastin taakse tuohon 3. numerolle asti vai menenkö tuosta ensimmäisestä risteyksestä. Molempia reittejä tehtiin kyllä hyviä aikoja, mutta toi 3. numeron kautta kierto oli kyllä varmempi, että sieltä oli kaikki viivat aika vihreitä, kun taas sitten tuosta suorempaa reittiä niin löytyi se sellaista tosi tummaa vihreitä ja sitten löytyi sellaista punaistakin. Ja itsellä taisi kääntyä vähän enemmän sinne vähintään oranssin puolelle. Eli varmempi vaihtoehto olisi ollut kiertää tuolta ympäri ja varmaan mulle se olisi ollut parempi vaihtoehto. Kyllä tässä aika rankkaa oli tämä juokseminen, että just niin kuin on tässä jo selittänyt, että ei ole itselle helppoja nämä tiepätkät suunnistuskisoissa, että se huomaa noissa viesteissäkin, että periaatteessa itse pitäisi olla aika vahvoilla niillä tiepätkillä, mutta en mä siellä niin kuin pysty hirveästi mitään ohituksia tekemään, että se menee aina siihen, että juoksee vaan siinä porukan mukana ja koittaa pitää sitten mahdollisimman helppona sen ja säästelee seuraaville metsäpätkille. No mä lähdin tästä nyt sitten tälle suoremmalle valinnalle. Ajattelin, että kierrän tästä vähän tätä Puikulamäkeä vasemmalta, ei tarvii ihan korkeammalta kohdalta käydä ja sit vaan tonne kuopan pohjalle ja ajattelin, että jos näen tuon ison kiven tuossa vasemmalla, niin kiva juttu. Että siitä saa sitten paikannettua itsensä vielä vähän tarkemmin ja näin. No, tuollahan se näkyy. Ei tämä näky kovin hyvin kameralla, mutta kyllä mä sen näin, uskokaa tai älkää. Sitten vaan tonne ensimmäiselle mäehuipulle. Huomasin tuossa isosta kivestä, että on pikkasen vasemmalla, niin käänsin sitten vähän tänne oikealle päin ja alkoi hahmottua tämä mäen huippu. Sitten vaan tästä niinku uutta kompassisuuntaa, kun oli tuossa risukossa vaan koittanut päästä nopeasti sen läpi. Tässä käänsin uuden suunnan ja sitten hahmottukin ihan hyvin tämä apukäyräkumpare tästä ja siellä alkoi toi harjanne muoto erottumaan tosi selkeästi ja rastikumparekin näkyy jostain täältä ja lippukin taisi jo näkyä aika pitkälle. Viimeiselle rastille oli kattonut siinä A-finaalista ja että ne tuli tuolta hakkuaukkonotkoa pitkin, niin sinne vaan. Ja tästä lähtikin ura sinne suoraan, että ei oikein houkutellut toi tumman vihreä tuossa rastiviivalla, kun tiesi, että täältä menee polku. Olisi voinut melkein jo B-finaalisteille piirtää poluun tehdä kartalle valmiiksi, että oli niin selkeä. No siellä näkyy viimeinen rasti, suunnistustehtävät suoritettu ja jonkinlaista loppukirjaa vielä, mutta olin tämän B-finaali 15 muistaakseni joku vajaa pari minuuttia pasaseen. Sain
sain varmaan parhaat metsämaailmanranking pisteeni ikinä tästä, että siinä mielessä voisi sanoa, että ihan ok kisa, vaikka pientä ajanhukkaa tulikin monessa kohtaa, mutta joo, kiitos kun katsoitte videoa ja nähdään seuraavassa.